Tervetuloa seuraamaan Saimaan ammattiopiston Sampon maarakennustiimin järjestämää vuoden 2024 itsenäisyyspäivän kulkuetta. Kulkueen vastaanottopaikkana on Raipon kuvankaunis harjoittelualue. Kulkueeseen osallistujat suorittavat rakennusalan perustutkintoa maarakennuksen ja maarakennuskoneen kuljettajan osaamisaloilla. Opiskelijoita on yhteensä 30, joista lähes puolet ovat tällä hetkellä työssä oppimassa. Mukana kulkuessa on 15 opiskelijaa ja 6 oppilaitoksen sekä 2 vapaaehtoisosaston ajoneuvoa. Ensin saapuvat jalanmarssivat opiskelijat ja sen jälkeen moottoroidut ajoneuvot. Kulkuen reitti lähtee Soramontun pohjalta kulkien pitkin kehittymisen kaarta ohi Näyttipuiston ja kääntyen mäen päällä Taidontielle. Kulkueen vastaanottopaikka on Mittauspuiston kupeessa sijaitsevalla bussilevikkeellä. Kulkue päättyy Taukopuiston levähdysalueelle. Ja kuten kuvista näkyy, on kadun varsille saapunut suuri joukko henkilöitä seuraamaan kulkuen etenemistä. Kulkuetta vastaanottamassa ovat maarakennustiimistä Mikko Kolehmainen ja Jani Ylitorkko. Kulkueen kärjessä saapuu koti-Suomemme uljas siniristilippumme. Lipunkantajana Eemeli Närhi. Seuraavasta lipusta tunnistammekin, että vuorossa ovat maarakennuskoneen kuljetuksen ja maarakennuksen kunniaopiskelijat. Lippua kantaa ryhmän RAK YC24 ryhmäedustaja Valtteri Klumerus. Seuraavaksi tulevat opiskelijat 3 eri vuosikurssilta. He ovat pukeutuneet normaaliin työ- ja suojavarusteisiin. Lisäksi he kantavat mukanaan päivittäisiä työvälineitä ja tarvikkeita. Seuraava on opiskelijoista muodostettu mittausosasto. Kalustonaan heillä on TSC-7 maastotallenin, S7-sarjan täkymetri jalustoineen sekä GNS-paikannin. Kalustoa hyödynnetään päivittäin opetuksessa ja opiskelualueen kehittämisessä. Koska kyseinen paraati on lajinsa ensimmäinen, niin vanhoja niin sanottuja veteraaniopiskelijoita ei vielä paraatiin ole saatu, joten he puuttuvat muodostelmasta. Tulevat vuodet tuovat toivottavasti muutoksen asiaan. Tämä on siis avoin kutsu kaikille vanhoille opiskelijoille tulevien vuosien varalla. Seuraavana onkin vuorossa moottoroidut ajoneuvot. Tässä kulkuessa moottoroituja ajoneuvoja on suhteellisen vähän. Oppilaitoksen ajoneuvoja on 6 sekä lisäksi lopussa saapuvan vapaaehtoisten huoltojoukkojen 2 ajoneuvoa. Aika useinhan ajoneuvoja on kulkuessa enemmänkin. Kaikkein suurimmat koneet kiinnostavat vanhempia ja tulevia opiskelijoita eniten. Koneita voi ihastella harjoituskentällämme aina, kun olemme paikalla, ja jonkun verran ihastelijoita meillä on käynytkin. Ensimmäisenä kulkuessa saapuu maansiirtokalustoa, josta ensimmäisenä traktori Valtra T145A, joka on saatu oppilaitokseen vuoden 2023 lopulla. Valtraan on kiinnitetty etupuolelle nivelaura talvikunnossapitoa varten ja perässä sorakärry, jonka kantavuus on 16 tonnia. Valtraan on myös kesäkunnossapitoon liittyviä lisävarusteita. Ajoneuvon kuljettajalla tulee olla traktorikortti. Maansiirtoon kuuluvaa kalustoa on myös seuraavaksi saapuva pyöräkuormaaja Kramer Allrad 8085. Koneella tehdään talvikunnossapitotöitä, kuormaus- ja lastaustyötehtäviä. Hankinnassa on myös raskeamman luokan pyöräkuormaaja, joka toisi syvyyttä opetukseen merkittävästi koko luokkansa erilaisten ajo-ominaisuuksien sekä vaan käytön opetuksen kautta. Kevyempää maankaivukalustoa edustaa Volvon ECR 58F ja Hitachin ZS 55U kaivinkoneita. Koneet ovat molemmat varustettu kumiteloin sekä kauhan pyörittäjillä eli rototilteillä.
jotka mahdollistavat hellävaraisen ja tehokkaan työskentelyn vaativissakin olosuhteissa. Molempien kaivinkoneiden työpaino on liki 6 tonnia. Raskaampaa maankaivukalustoa kulkuessa edustaa Volvon ECR 145 EL sekä Hitachin ZX 135 U. Molemmat koneet ovat tela-alusteisia ja niiden työpainot on liki 16 tonnia. Myös nämä raskaan sarjan koneet on varustettu kauhanpyörittäjille. Lisäksi mainittakoon, että Hitachi on rakennettu niin sanotusti metsäkonealustalle, jolloin telat ovat huomattavasti leveämmät ja maavara suurempi. Kyseiset kaivinkoneet on lisäksi varustettu Novatronin 3D-koneohjausjärjestelmillä. Koneohjausjärjestelmä perustuu satelliittipaikannukseen, jonka tunnistaa helposti koneen perässä sijaitsevista 2 GNSS-antennista. Sisällä olevasta tietokoneyksiköstä koneen kuljettaja näkee kaivumallin, jonka avulla hän pystyy toteamaan oikean kaivualueen ja korkeuden senttimetrin tarkkuudella. Viimeisenä saapuukin jo vapaaehtoinen huoltojoukkomme, ja siihen osallistuvat 2 traktoria. Ensimmäisenä saapuu Masseo Ferguson, eli tutummin massikka, joka on varustettu etukuormaajalla sekä lumilingolla. Viimeisenä saapuu John Deerin traktori, jolla kuormana on kulkuen seuraavassa vaiheessa tarvitsevat polttopuut. Maarakennusalan opiskelijat ja opetushenkilöstö toivottaa kuulijoilleen erittäin hyvää itsenäisyyspäivää.